life could be a dream. Ota pöriä kevyemmin, vaihda voileviin. If you will tell me kun haluat nukkua yösi hyvin, tarvitset varman ja mukavan yösiteen. Sellainen on uusi Libresse Good Night. Libresse Good Night on pitkä, kuivapintainen ja siivellinen yöside. Sä aina valehtelet meille, jätkä. Täällä sisällä on hirviötä, robotteja, avaruusolentoja. Ja se on tosi. Gentlemen, upottakaa. Wow, siistiä. Kato, hirviö, sikamakeeta. Pelastit mainesi, jätkä. Tule säkkijengi, kerää koko jengi. Tätä se on, kun elämä maistuu, tulilla paistuu ja pihoilla soi. Grilli ja sauna, tunnelma kuin lauantaina. Miehiä, naisia, niin suomalaisia. Popsi. Voita sinäkin kultaa. Osta R-kioskilta kympillä kultaharkkoarpa. Päävoittona 200 000 markalla kultaa ja muita arvokkaita palkintoja. Osta sinä arpa, niin me kyllä uidaan. Uusi Libresse Good Night on pitkä, siivellinen yöside. Kokeile ja nuku yösi hyvin. Ja koska lauantai-iltaa vietetään, niin myös lotto- ja jokeriarvonnat on suoritettu. Kierroksen numero on jo 33 ja tässä vaiheessa myös me lähdemme katsomaan, miltä oikeat numerot näyttävät. Eli loton oikea rivi tällä kierroksella on seuraava. 1, 3, 10, 11, 22, 25 ja 35. Sekä lisänumerot 6, 13 ja 38. Ja jokerinumero tällä kierroksella on seuraava. 0, 3, 7, 2, 5, 6, 8. Ja vielä ennen kuin jatketaan elokuvalla, niin katsotaan myös voittoennuste. Ja se näyttää siltä tässä vaiheessa iltaa, että ainoatakaan täysosuma tulosta ei ole löytynyt. Mutta siitä huolimatta onnittelut kaikille pienempien pottejen voittajille. Mutta nyt sitten jatketaan vielä vajaa puolisen tuntia tätä lauantai-iltaa faktanhomman parissa. No mitäs on Jussit mennyt? Solska tuli kuntoon. Tunska.